Moikka ihmiset. Mä ajattelin tulla tännekin kertomaan tai jakamaan mun itse tekemästä haasteesta, minkä mä aion suorittaa, vaikka mikä olisi. Nimittäin mä oon ihan helvetin riippuvainen kännykästä. Siis mä oon täällä ihan koko ajan. Facebookissa, Instagramissa, WhatsAppissa, Askissa, sitten kaikissa kuvamuokkausohjelmissa, siis YouTubessa, mä käyn tämän kanssa vessassa. On tällä, kun mä syön. Mä laitan ruokaa, niin sen on pakko olla siinä pöydällä. Ei tässä enää mitään järkeä. Nyt on pakko niinku vähän irtautua. Mun elämä pyörii tän saatanan kopistuksen ympärillä. Niin mä tein itselleni tämmösen haasteen, että mä kirjoitin Facebookiin, että jos 100 tykkää, niin mä oon 3 päivää ilman kännykkää. Niin tykkää tuli nyt sitten 150, että se on huomannut sitten menoa. Vähän kyllä jänskättä, että miten mä pärjään, koska... Ehkä muuten, kyllä mä ehkä pärjäisin niinku vaikka viikonkin ilman esim. Facebookia tai jotain. Okei, mä huijan nyt itteeni. Mut kumminkin, mut se, niinku, se kamalin asia niinku, tässä on se niinku, musiikki. Kun mä kuuntelen Spotifysta ihan hervitsi musiikkia, niin mä en tiedä, miten mä nyt elän 3 päivää. Päätäkää kyllä, tää tekee oikeesti mulle ihan hemmetin hyvää. Pääsin vähän irti tosta netin maailmasta. Mut siis mä ajattelin tehdä tänne YouTubeen tämmösen päivityshomman, että mä niinku päivitän huomenna tiistaina ja keskiviikkona videolla, että niinku miten on sujunut tää mun eristäytyminen kännykästä. Mä etin ihan talollani tehdä tämmösen portsaan reijän, että mä oon puhunut siinä haasteessa mitään tietokoneista. Okei. Kyllä mä menen välttää tätä tietokoneellakioloa. Mä annan itselleni sen verran armoa ja pelivaraa, että mä korkeintaan jos tarviin, huomioon jos tarviin, niin mä annan itselleni luvan 3 kertaa korkeintaan käydä Facebookia katsomassa. Kyllä mä uskon, että mä pystyn tähän. Mut huomiseen.